Hei, minä olen Joni Matias Koivuniemi ja tässä on uutisia, mitä tapahtuu nyt. Minä olen tehnyt verkkoon stand-up-verkkokurssin. Verkkokurssi on tarkoitettu niille, jotka ovat kiinnostuneet stand-up-komiikasta, on tehnyt sitä jonkun aikaa ja haluaa kokeilla sitä, miten lähteä liikkeelle, mistä saada keikkoja yms. Sitä on 5 jaksoa ja kurssin voi tilata minun omilta verkkokauppasivuilta, joka on tällä hetkellä kukkatippapainotteinen, eli sivun nimi on kukkatippa.fi. Siellä myydään kukkatippoja, ja sitten kun siellä on alaspäin, niin siellä on myös tämä verkkokurssi, joka maksaa 50, eli mä en ole hirveän hyvä matikas. Pääsikö mä lyhyen matikas läpi? Mä en muista. Niin, eikö se ole 10 per jakso? Kyllä se taitaa olla 10 per jakso. Ja menkää sinne, tutustukaa. Ja siellä on just niinku rakennetta ja esiintymisestä ja kokemuksesta ja muista koomikoista juoruja. Niin käykää tsiika, käykää ostakaa. Ja sitten tapahtuu sen jälkeen jotain aivan uskomatonta.